Vähän myöhään paikalla, minuutti kisa alkuun. The leader has just done a 22.6. Aha. Kaikki starttailee. Starttailee. Kaikki ok. Nonni. Joopa joo, kaikki toimii, kaikki toimii. Okei. Ei kai tässä muuta kuin radalle. Sieltä tulikin just ruutulippu. Kylmiltään kisaa se on aina ihan hyvä, mutta otetaan ihan ammattimaisen jälkeen rennosti ja rauhallisesti alkuun, niin kyllä se siitä hyvää tulee. Mitäs kaikki täällä? Markus Peltonenkin on tehnyt 226 se ajaa tauluun. Limppu vähän nopeampi, sitten on Boost ja 224. Peltola Ossi, 227. Palomäki on 23 puolella, Koponen 228. Paras 228, Palomäki, Leiju 228, Markus Peltonen 228. Paransi pikkusen. Heikki Mehtonen 228. Kivioja 229. 229. Pekka Seppänen 23. Tasaa ojaa. Kuulisma Mehtonen parani 28. Viitala 23. Tasaa. Mannila 23. Anttila 23. 23, 24, 24, 24, 25. Matti Haanpää. Haanpää Matti ei ajanu. Ilmeisesti ei aja kisaa. Muuta kuin odotellaan. Missäs Chige on? Ai niin, Chige. Tuossa on 228. 228 tuntuu olevan kovaa valuuttaa täällä. Noni, kridi vaan. Seba, green bike, next time by. Line up on the left side. Pit road is closed. Renko, ahead of boys. Homma toimii ja päästä ajamaan vähän kisasivuhaa, niin siellä on neljännen Markus Peltonen ja sitten limppu kakkosen Palomäki. Kiilasin tässä kakkoseksi, limppu kolmoseksi, Puustinen ykkönen, Peltola, Ravitone, Kakone, Kopone, Kutone, Aaltone, Seiska, Leijokasi, Silvestri, Ysi, Liljemys, Mehtänen, Kivio, Jokie.
Jerppikin 12 ja no hyvä aikaa ja ei siis sit kummempaa. Kohta päästään menemään. Toivotaan, että jarru ei kettu ole tällä kertaa. Ainakin on turvallinen paikka lähteä luultavasti täältä viimeiseltä seolta. Pitäis saada ihan harjoiteltu taas hyvin ajettua. Ajettuu harjoitellut ajamaan. 20 sekkoa lähde aikaa. Rintamakin kokeilee vähän chattikommentteja. 45 minutes. The track temp is 27 Celsius. Follow car number 26 in the left column. Okay, Joss, here we go. Let's go. Coming up on your left. Clear left, good job. Yellow flag, caution. Red's clear. No. Restart it, get the clutch in next time. God, no, I was too hard at the moment, I don't see. Ei mulla nyt saa ajaa sen käydä, että tää on piikkiltu vaan. Yellow flag. Second place. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Okay, Os, we just cut the track. The leader has just done a 124.1. Thank you.
P20. Go to the top. The leader's just done a 123.6. Seventeenth place, fastest lap. Left side, you're clear on the left side. Oi vittu. Se menikin hiljaa. The leader's just done a 123.2. Okay, Os, our fuel window will open after 29 minutes and closes at about 37 minutes. The leader has just done a 123.1. Is now 1.4 seconds. Your lap time was 124.0. Viimeistään sit siihen.
pit for repairs. We've had the meatball flag. Come on, yards. Good stuff. Keep it coming. The leader has just done a 122.9. Se oli semmonen se sereenisessio. Se meni oikein hienosti, ei mitään kun. Kiitos ja näkemiin. Mulla on parempi aika jo ja ei tarvitse sit tuolla peuhata tuolla peuhaamispaikassa. Kiitos ja näkemiin, hyvää päivän jatkoa. Se striimi laitettiin aika turhaan. Me voimme nyt lopettaa se striiminkin. Ihan turha siellä on. Ei siellä päässyt oikein sitä reeniä tekemään, mutta keli oli ihan ok. Taisi jotenkin olla paremmat pidot, kun oli enemmän autoiradalla. Ainakin tuntui pitoa paremmalta. Heti pääsi ihan kyysiin varmaan. Ei mitään. Hyvä kisa tulee varmaan huomenna. Ei mitään. Se on moro.